No niin. Nyt mä näytän teille, miten puusta tulee paperia. No niin, ensin me löydän tuota puuta. No niin. Tässä vielä kerron suullisesti, miten tämä toimii. Ensin puusta otetaan kaarnat pois. Sitten, kun siinä puussa ei ole enää kaarnaa, se puu pestään. Sitten siitä tehdään tuommoista pientä mujua. Ja lämmitetään se massaksi. Josta massasta muovataan sitten paperia. Ja näin paperia syntyy. Kun puut on kaadettu, ne viedään tehtaalle. Tehtaalla ensimmäinen vaihe on, että puista otetaan kaarna pois, koska kaarnaa ei voi käyttää paperin valmistuksessa. Puut pestään. Pesemisen jälkeen puista tehdään silppua. Silppu lämmitetään, jolloin siitä tulee massaa. Massa valkaistaan ja valkaisun jälkeen se kuivataan. Kuivaamisen jälkeen paperista tehdään arkkeja. Paperi myös pakataan. Ja näin siitä tulee paperia, joka me nyt voidaan laittaa tähän kannolle. Tiedätkö sä, mitä paperilla tehdään? Ainakin mun arjen käytössä paperia käytetään siihen, että sillä kuivataan asioita. Esim. Nyt vaikka mä kuivaan tätä kiveä. Paperi tulee märäksi ja kivi on kuiva. Paperilla voi esimerkiksi kuivata vaikka kahviläikät tai mitkä tahansa vesiläikät. Sillä voi vaikka siivota. Sillä voi ottaa pöydältä vähän murusia, niinku leivän murusia pois. Ja kaikkea. Onko sä koskaan miettinyt, että paperi on erittäin niinku hyödyllistä? Sitä käytetään joka päivä meidän elämässämme. Onko sä, tai kerro meille, millä tyylillä sä käytät paperia?